Luku, mestaus. Työ oli melkein puolessa, kuu, jolle myrskyn viimeiset mainingit antoivat veripunaisen hohteen, nousi melkein jo sörpinmuotoisena, muotoisena, vähenemässä päin, kun oli, armentieresin kylän takaa, valaisten heikosti taustaa, jota vasten kylän rakennukset ja erittäinkin kellotapulin korkea luuranko mustina kolkosti seistä rojottivat. Heidän edessänsä vieritteli lysvirta laineitansa, jotka näyttivät melkein lyijyltä, ja toisella rannalla näkyi mustia metsiköitä vasten myrskyistä taivasta, jota paikkapaikoin peitti paksut kuparinkarvaiset pilvet. Vasemmalla ojenteli vanha, hyljetty tuulimylly liikkumattomia siipiänsä, ja sen komeroista kuului yöhuuhkajan läpitunkeva, ajoittainen, yksitoikkoinen huuto. Siellä täällä kerolla molemmin puolin tietä, jota myöten tämä synkkä surusaatto kulki, näkyi muutamia lyhyitä ja paksuja puita, jotka näyttivät vaivaisilta kääpiöiltä ja ikään kuin kyyristivät muutenkin kyyryisiä niskojansa tirkisteläksensä ihmisiä tällä synkällä hetkellä. Leveä salama leimahti silloin tällöin ympäri koko taivaan, kiemurrellen mustien metsikköjen päälitse, ja viisi kuin hirveä turkkilainen kourusapeli taivaan ja veden erillensä. Mutta muutoin oli ilma tyyntynyt, ei ainoatakaan tuulahdusta liikkunut raskaassa ilmassa. Haudan hiljaisuus painoi koko luontoa, maa oli märkä ja liukas sateesta, ja virkistynyt ruoho tuoksusi tuoreemmin. Kaksi palvelijaa talutti myladyä käsivarresta, kumpikin puoleltansa. Pyöveli kulki takana ja Lord Winter, D'Artagnan, Athos, Porthos ja Aramis pyövelin takana. Planchet ja Batsin kulkivat viimeisinä taluttajat veivät Myladyn rantaan. Hänen suunsa oli mykkä, mutta hänen silmänsä puhuivat sanomattoman kaunopuheliaasti, rukoilen jokaista, kehen ne kääntyivät. Kun hän sattui joutumaan saattoseurasta hiukan edelle, sanoi hän palvelijoille. Te saatte tuhannen pistoleja kumpikin, jos autatte minua pakoon, vaan jos jätätte minut herrojenne käsiin, ovat minun kostajani aivan lähellä, ja he antavat teidän kalliisti maksaa minun kuolemani. Grimaud oli kahdella päällä. Mouskuetonin kaikki jäsenet vapisivat. Athos, joka oli kuullut myladyn äänen, lähestyi joutuisasti, Lord Winter samoin. Pois palvelijat! Sanoi hän, hän on puhunut heille, silloin he eivät ole enää täysin luotettavia huudettiin esille Blanchett ja Batsin, jotka rupesivat Grimaudin ja Mouskuetonin paikalle. Kun he olivat tulleet virran reunalle, astui pyöveli Myladyn luokse ja sitoi hänen jalkansa ja kätensä. Silloin katkaisi hän äänettömyyden ja huudahti. Te olette pelkuria, kataloita murhaajia, teitä on kymmenen tappamassa yksinäistä naisraukkaa, varokaa itseänne, ellen saa apua, kostetaan minun puolestani ainakin. — Te ette ole nainen, sanoi Athos kylmästi, te ette ole ihmissukua, te olette hirviö, peto, joka on päässyt huonasta karkuun, ja jonka me ajamme sinne takaisin. — Ah, herrat hyveen ystävät, sanoi Mylady, muistakaa, että se teistä, joka koskettaa hiuskarvaakaan päästäni, on vuorostaan murhaaja. — Pyöveli voi tappaa, olematta siltä murhaaja, sanoi punaviittainen mies, läimäyttäen leveää miekkaansa, hän on lopullinen tuomari ei mitään muuta, nährihter, niin kuin naapurimme saksalaiset sanovat. Ja kun hän tätä sanoessaan sitoi häntä, päästi hän pari kolme kiljahdusta, jotka tekivät synkän ja eriskummallisen vaikutuksen, kaikuen yössä ja hälveten metsän syvyyteen. Mutta jos minä olen rikoksellinen, jos minä olen tehnyt ne pahat työt, joista te minua syytätte, ulvoi mylady, niin vetäkää minut tuomioistuimen eteen, te ette ole mitään tuomareita, jotka voisitte minua tuomita. Minä ehdottelin teille Tyburnia, sanoi Lord Winter, minkä tähden ette tahtoneet tulla sinne. Sen tähden, että minä en tahdo kuolla, huudahti Mylady, ponnistelen vastaan, minä olen liian nuori kuolemaan. Nainen, jonka te myrkytitte Bethunessa, oli vielä nuorempi kuin te, rouva, ja hän on kumminkin kuollut, sanoi Dartanian. Minä menen luostariin, minä otan hunnun ylleni, sanoi Mylady. Te olitte luostarissa, sanoi pyöveli ja sieltä te lähditte, syöstäksenne veljeni turmioon. Mylady kiljahti kauhistuksesta ja vaipui polvilleen. Pyöveli otti häntä kainaloista, nosti hänet pystyyn ja rupesi viemään häntä veneeseen. Jumalani, jumalani, aiotteko hukuttaa minut? Nuo huudot olivat niin sydäntä särkeviä, että D'Artagnan, joka alussa oli ollut kiihkein ajamaan myladyä takaa, vaipui nyt istumaan eräälle kanolle, laski päänsä kämmentensä väliin ja tukki korvansa, mutta sittenkin kuuli hän myladyn uhkailevan ja kirkuvan. D'Artagnan oli nuorin kaikista näistä miehistä, hänen luontonsa masentui. Oh, minä en voi nähdä tätä hirveätä näytelmää, sanoi hän, minä en voi myöntyä siihen, että tämä nainen kuolee tuolla tavoin. Mylady kuuli nuo sanat, hänessä syttyi toivon kipinä. Dartanian, Dartanian huudahti hän, muista, että minä sinua kerta rakastin. Nuori mies nousi seisovilleen ja astui askeleen häneen päin. Mutta nyt nousi Athoskin, veti miekkansa ja asettui hänen tiellensä. Jos astut vielä askeleenkaan, Dartanjan, sanoi hän, niin me mittelemme miekkoja. Dartanjan laskeutui polvilleen ja rukoili. Kas niin, jatkoi Athos, tee tehtäväsi, pyöveli. Mielelläni, arvoisa herra, sanoi pyöveli, sillä yhtä varmaan kuin olen katolilainen, yhtä varmaan uskon tekeväni oikein, kun mestaan tämän naisen. Hyvä on! Athos astui askeleen myladyä kohden. Minä annan teille anteeksi, sanoi hän, kaiken sen pahan, mitä olette minulle tehneet, minä annan teille anteeksi menetetyn tulevaisuuteni, loukatun kunniani, tahratun rakkauteni ja ikipäiviksi kadottamani onnellisuuden sekä sen epätoivon, johon olette minut syösseet. Kuolkaa rauhassa! Lord Winter lähestyi nyt vuorostaan. Minä annan teille anteeksi, sanoi hän, veljeni myrkyttämisen ja Buckinghamin murhan. Minä annan teille anteeksi Felton Raukan kuoleman. Minä annan teille anteeksi teidän murhayrityksenne minua itseäni vastaan. Kuolkaa rauhassa. Ja minä, sanoi D'Artagnan, pyydän teiltä anteeksi, rouva, että petollisen aatelismiehelle arvottoman menettelyn kautta herätin teissä vihan itseäni vastaan, ja sen sijaan annan minä teille anteeksi onnettoman ystävättäreni murhaamisen ja teidän julman kostonne, minä annan teille anteeksi ja itken teidän puolestanne. Kuolkaa rauhassa! Ensimmäinen M. Lost mutisi mylady englannin kielellä, ensimmäinen must die. Nyt nousi hän seisovilleen ja loi ympärillensä muutaman noita kirkkaita silmäyksiä, jotka näyttivät välähtävän kuin tulisilmästä. Hän ei nähnyt mitään. Hän kuunteli, vaan hän ei kuullut mitään. Hänen ympärillänsä oli vaan vihollisia. Missä minun on kuoleminen? Kysyi hän. Toisella rannalla vastasi pyöveli. Nyt vei hän Myladyn veneeseen ja kun hän itse oli astumaisillaan hänen jälestänsä, antoi Athos hänelle erään summan rahaa. Kas tässä, sanoi hän, mestauspalkka, nähtäköön, että me teemme niin kuin tuomarit. Hyvä, sanoi pyöveli ja tietäköön tämä nainen vuorostaan, etten minä toimita ammattiani, vaan teen velvollisuuteni. Ja hän heitti rahat virtaan. Vene poistui toiselle rannalle, vieden mukanansa pahantekijän ja pyövelin. Kaikki muut jäivät toiselle rannalle, jossa he laskeutuivat polvilleen. Vene liukui vitkaleen lauttausväylää myöten erään vaalean pilven valossa, joka sillä hetkellä häilyi veden pinnan yllä. Veneen nähtiin laskevan maihin toisella rannalla, henkilöt siellä kuvastuivat mustina punertavaa taivasta vasten. Yli mennessä oli Myladyn onnistunut purkaa irti köysi, jolla hänen jalkansa olivat kytketyt, kun päästiin rantaan, hyppäsi hän keveästi maalle ja lähti juoksemaan pakoon. Mutta maa oli kostea, kun hän oli päässyt rantatörmälle, nuljahti hänen jalkansa ja hän putosi polvilleen. Varmaankin valtasi hänet nyt taikauskoinen ajatus, hän näki, että taivas kielsi häneltä apuansa, ja hän jäi samaan asemaan, mihin hän oli pudonnut, pää alaspäin ja kädet ristiin liittyneinä. Nyt nähtiin toiselta rannalta pyövelin verkalleen kohottavan molemmat käsivartensa, kun valo välähti hänen leveän miekkansa terällä, molemmat käsivarret laskeutuivat taas, kuului miekan suhaus, uhrin kiljahdus, työ oli tehty. Pyöveli riisui päältänsä punaisen viittansa, levitti sen maahan, asetti ruumiin siihen ja heitti siihen myös pään, sitoi viitan neljästä kulmasta kokoon, nosti kuorman hartioillensa ja palasi veneeseen. Kun hän oli tullut keskelle lysvirtaa, pysähdytti hän veneen ja huusi kovalla äänellä, pitäen kuormaansa virran yllä. Tapahtukoon Jumalan oikeus ja hän pudotti ruumiin virran syvimpään kohtaan, ja sinne se katosi jäljettömiin. Kolmen päivän perästä neljä muskettisoturia saapuivat Pariisiin, he eivät olleet viipyneet yli lomaluvan, ja samana iltana kuin he tulivat, menivät he tavalliselle tervehdyskäynnille herra de Trevillen luokse. No hyvät herrani, kysyi tuo uljas kapteeni, olikos teillä paljon huvia retkellänne? Oli hirveän paljon. Vastasi Athos omasta ja toveriensa puolesta.